Mikä sai sut huomaamaan, että ikkunat ja ovet kaipas huoltoa? Mä kattelin täällä, että 85 rakennettu. Sitten kävi täällä joku firma katsomassa että ne on huonot ne tiivisteet, että pitää ikkunat uusia, joka nyt muistaakseni oli 2 ja 30 tonnin väliin. Sitten mä katsoin Facebookissa näin Kilpilasin mainoksen, niin mä ajattelin, että no katsotaanpas mitäs tuo sanoo. Mutta ennen kuin ehdin sitten tehdä mitään sen kummempaa, niin Kilpilasin poika olikin oven takana. Sitten tehtiin soppari. Mitä teillä tehtiin? Kaikki tiivisteet uusittiin ikkunoista, ovista. Hirvittävän hyvää työtä ja kauhean mukava poikakin oli vielä. Jos sulla olisi vaikka sun toiseen kiinteistöön tarve, niin tilaisitko uudestaan? Ilman muuta. Ja kaikille voin suositella lämpimästi. Mitä kaikkia hyötyjä te huomasitte, kun se tiivistyshuolto tehtiin? No, tiivistehuolto, niin siinä oli arvio 2 päivää, mutta hän oli niin kovin tarkka tämä poika, niin hän oli 3 päivää tai 2,5 päivää täällä. Ja sitten kun hän lähti pois, niin sitten minä ajattelin, että täällä on niin kumma hiljasta. Mä en kuule ollenkaan, kun naapurin autot pamauttelee ovia tossa. Tää on ihan kummallista, kun täällä on niin hiljasta. Ja tietysti niin lämmintäkin oli. Miten se kuntotarkastus teillä meni? Kuntotarkastus meni silleen, että aika läpihuutojuttuna, koska niin katsottiin yhdet ikkunat ja todettiin, että kun nämä on kaikki samalla lailla tai samaan aikaan tehty, niin varmaan samaan syssyyn menee ne muutkin. Että katsottiin, että joo, että siellä on tiivisteet on osaksi pois ja osaksi ihan kuolleet. Ja sitten siinä oli jotain, noissa ovissa oli semmoista kirraamista vähän, että niitä sitten laitettiin myöskin. Joo, eli ovet hankas ja roikkuu, eikö näin? Ei kauhean paljon. Takaovi erinomaisesti, mutta nämä muut oli aika hyvässä kunnossa. Joo, ja sitten kun ovet hankas paljon, niin miltä ne ovet nyt tuntuu? Ihan, ne menee kiinni niin, että tänne kun kävi vieras justiin, niin hän jäi lukkojen taakse, kun ovi oli mennyt kiinni ihan omia aikoja. Sama kävi meille. Kun vältti uusien ikkunoiden oston, samalla sai paljon hiljaisemman asunnon ja mukavamman asua. Jos sä haluat välttää uusien ikkunoiden ja ovien oston, niin varaa tosta ilmainen ikkunoiden ja ovien huoltokartoitus nyt. Ei maksa mitään, tulla ilmaiseksi tarkastaa sun ikkunat ja ovet.